Tervetuloa Toksikästiin. Täällä on Niko ja Rafe, Suomen toksisimmat Bitcoin-maksimalistit. Me kerrotaan teille meidän omia mielipiteitä. Älkää ihmeessä kuunnelko pelkästään meitä. Please, tehkää myös oma tutkimustyö. Tämä matka on pitkä ja vaikea, mutta te ette ole yksin. Meidän tehtävänä on tuoda teille informaatiota, jotta voitte tehdä parempia päätöksiä ihan itse. Nauttikaa ohjelmasta. Rakkaat kuulijat, tervetuloa Toksikästin pariin. Täällä Niko ja Rafe, Suomen toksisimmat Bitcoin-maksimalistit, kertoo teille, mitä viime viikon aikana on tapahtunut. Tänään puhutaan Nodlista, sen päivityksestä ja miksi ne on tärkeitä. Muistutetaan kaikkia, että bittimaatteihin tulee kykit. Tämän kuun loppuun vielä saa ilman kykkiä bitcoina ja automaattista käteisellä, jos sellaista haluaa. Bitcoinissa tehdään tällä hetkellä 300 000 siirtoa päivässä. Sitten meillä on shitcoin-osastossa, puhutaan vähän Librasta, sen partnerit nosti kytkintä, USD-shitcoini, printtailla miten sattuu, ja mainitaan aiheesta vähän muutenkin. Rafael, johdatteletko me päivän aiheeseen? Joo, eli Nodli on nyt tullut Onion-osoitteiden tuki. Eli sä saat jokaisen mahdollisen appin, mitä sillä laitteella ajetaan, kuten BTC Pay Server tai Electrum X tai esimerkiksi näitä mobiililompakoita, kuten Zap tai Zeus ynnä muita. Sä pystyt nyt käyttämään niitä Onion-osoitteiden takaa. Eli se mahdollistaa sen, että sä pystyt tekemään muutakin kuin vaan kotiverkossa liikuttelemaan niitä satoseja omalta Nodliltas etänä oman puhelimessa kautta. Ja tää siis on tärkeää ehdottomasti senkin takia, että se helpottaa ja antaa sulle enemmän mahdollisuuksia, kun sä pyörität omaa Nodeas. Eli suosittelen kyllä kaikki tutustumaan, että minkä takia niin kannattaa tehdä. Mekin ollaan todennäköisesti Nikon kanssa tekemässä jossain välissä erillinen jakso siitä. Mutta pääasiallinen syy on se, että jokainen mobiililompakko, mitä sä käytät, niin se yhdistää joko sen palvelun ylläpitäjän omaan Electrum-serveriin tai johonkin ihan täysin randomiin sellaiseen. Ja on hyvin todennäköistä, että Chain Analysis-yritykset ja muut tämmöiset tahot pyörittää ja ylläpitää mahdollisimman montaa semmoista serveriä, koska jos ne ei niin tee, niin ne on todella huonoja omissa hommissaan. Siitä kautta saa siis kaikki mahdolliset public-osoitteet, mitä se sun puhelimen tai puhelimen lompakko on historian aikana generoinut, mitä sillä on tällä hetkellä ja mitä sillä tulee jo tulevaisuudessa olemaan. Eli se on todella iso yksityisyysmenetys ja tähän sitten toimii hyvänä keinona oman Noden pyöritys. Ja Nodle ei tosiaan voi käydä tsekkaamassa nodl.it-sivustolta. Joo, toi Noden ajaminen on tosiaan hyvä tapa suojella sitä omaa yksityisyyttä ja myöskin varmistua sitten näistä konsensussäännöistä, että todella sitten on sitä oikeaa bitcoinia, eikä tarvitse luottaa välttämättä sitten siihen, että joku muu sun puolesta niitä sääntöjä vahvistaa. Ja tätähän voi niinku yksinkertaisimmillaan kokeilla esimerkiksi ihan vaan omalla läppärillä ladata ja varmistaa tietysti tämän asennustiedoston allekirjoitus, että se on oikeellinen. Ja sitten ihan kokeilla, että se ei vaadi oikeastaan kovinkaan uutta läppäriä, jos on vaikka joku vanha läppäri ja siihen ehkä voisi ostaa sitten tuommoisen ulkoisen kovalevyn 500 gigaa, vaikka SSD, ne on melko edullisia nykyään. Ja tällaisella järjestelyllä pääsee nopeasti kokeilemaan, että miltä se oman Noden pyörittäminen tuntuu, mutta sanoisin, että yleisesti ottaen tuommoinen Nodlin tyyppiset ratkaisut varmaan tulee yleistyyn, koska siinä on montakin hyvää syytä ulkoistaa tavallaan se Node tämmöiseen ihan omaan laitteeseen, että siellä ei ensinnäkään ajeta just mitään Tetristä ja muuta tällaista, missä siinä on niin kuin paljon vähemmän hyökkäysrajapintaa, mahdollista sitten saastuttaa tätä sun laitetta, jossa sitten näitä avaimia säilytellään, ja tietysti muutenkin, niin sitten jos sitä käytetään siihen vaan yhteen tarkoitukseen, niin se toimiikin yleensä sitten myös paremmin. Et itse on tosi jännityksellä odotan, oma on Nodli on vielä laatikossa, että siitä ehkä sitten jonkunlaista unboxing-videoa mahdollisesti Rafen kanssa ollaan tekemässä. Et tosi siistiä päästä taas kokeilemaan uusia laitteita. No sitten, joidenkin lähteiden mukaan Bitcoin tukee tällä hetkellä jopa 300 000 transaktiopäivässä. Tämä kuulostaa aika paljolta. Tämähän on usein, mistä Bitcoinia parjataan, että se ei skaalaudu ja pitäisi saada enemmän transaktioita mokkalaaten ostamiseen. Miten Rafe kommentoi, kuulostaako tällainen luku edes etäisesti realistiselta? Kyllä mun mielestä, ja toihan nyt ei loppujen lopuksi ole vielä mitenkään ihan kauhean paljon, kun miettii, että siihen ei kumminkaan lasketa näitä kaikkia eri outputteja, mitä näihin transaktioihin käytetään, ei myöskään Lightningissa tai Liquidissa tehtäviä siirtoja, muuta kuin vaan peggaukset tai kanavan avaukset ja sulut, ja siihen ei myöskään lasketa sisäisten tietokantojen Bitcoin-liikennettä, eli jos jonkun palvelun sisällä halutaan lähettää käyttäjältä toiselle, niin sitä on ihan turha kirjata sinne lohkoketjuun asti, vaan todennäköisesti tehdään ihan
yrityksen tai jonkun muun omassa sisäisessä tietokannassa. Niin aivan, siis tämä Liquid on tämä Blockstreamin toimittama sidechain-ratkaisu, eli sivuketjuratkaisu Bitcoinille. Ja Lightning Network on sitten just tämän mokkalaten maksamiseen enemmänkin käytettävä. Ja sitten myöskin, mitä tuossa aikaisemmin mainittiin, toi Telegrammi-tippaaminen, se onnistuu muun muassa semmoisella botilla kuin LNTX-bot, mistä voidaan ehkä puhua jossain toisessa jaksossa vielä enemmän, aivan loistava keksintö. Ja nämä niin kuin pitää muistaa, jos kun puhutaan tästä skaalautumisesta, että kaiken transaktion ei pidä missään nimessä eikä voi tapahtua perustasolla, vaan ne tapahtuu sitten näillä eri kompromisseja käyttävillä ratkaisuilla. Eli esimerkiksi justiinsa Lightningissa on sitten omat ne tietyt trade-offit, että siinä esimerkiksi, jos käyttää niin kuin usein vaikka tämä LNTX-botti, niin se on tämmöinen custodial-palvelu, eli siinä luotetaan rahat toisten haltuun, mutta se ei estä silti käyttämästä Bitcoinia tällaisten palvelujen kautta, kun tiedostaa riskit ja trade-offit. Ihan samalla tavalla kuin nahkalompakossa ei yleensä hirveästi niin kuin useita satoja euroja välttämättä tule kuskattua, niin samoin tällaisessa Lightning-lompakossa voisi ajatella, että hyvin pieniä määriä voisi säilytellä. Eli tämä LNTX-bothan käytännössä liikuttelee sisäisessä tietokannassa Lightning Bitcoinia. Mutta joo, ehdottomasti Bitcoinillahan tehdään ihan käsittämättömän paljon enemmän kuin mitä mikään data pystyy näyttämään, koska suurinta osaa siirroista ei tarvitse tosiaan julkaista sinne lohkoketjuun. Kaikkien ei tarvitse verifioida turhaan ihan vaan sun siirtoa osoitteesta A osoitteeseen B, vaan tarkoitushan on pyrkiä tekemään koko lohkoketjusta vähän niin kuin julkista liikennettä, eli otetaan bussikyytejä ja junia, yhdistetään ne kaikki meidän siirrot, jotta käytetään sitten yhdessä paljon vähemmän dataa. Mun mielestä tuohon analogiaan siis sopii semmoinen esimerkki, että tällä hetkellä suurin osa siirroista on vähän niin kuin yksityisautoilua. Ja ei siinä mitään. Nyt tällä hetkellä lohkoketjun käyttö on ollut sen verran pientä, että sillä ei ole merkitystä, siitä ei ole haittaa. Mutta koska on tulossa tämmöisiä päivityksiä kuin Snoria, Taproot ynnä muut, me pystytään tulevaisuudessa, jos me käytetään tämmöistä bussiliikennettä ja liikutaan sen avulla, me pystytään isompi määrä ihmisiä liikkumaan tai tosiaan tekemään näitä transaktioita sinne lohkoketjuun ihan vaan sillä yhden alkuperäisen henkilöauton kulutuksen tai bensan hinnan mukaan. Ja sitten me haluttiin tosiaan muistuttaa kuulijoille, että bittimaatit on kykittömiä, eli ei tarvii vielä käydä näyttämässä henkkareita tai olla mitään erillistä tiliä, jotta niihin voi käydä dumppaamassa omat viimeisetkin fiatit ja ostella vähän bitcoineja ilman, että tarvii näytellä henkilöllisyystodistuksia. Mutta ensi kuusta lähtien sitten semmoiset on vaadittuja. Eli hyödyntäkää tämä tilanne vielä, jos semmoista on intresseissä. Ja tervetuloa shitcoin-osastolle. Libran partnerit nosti kytkintä. Ei lähtenyt kuin Visa, Mastercard, eBay, Stripe ja muutama muu. Rafe, kuistas nyt näin kävi? No en kyllä yhtään ihmettele, että lähtivät. Mun mielestä on niin älytöntä höpinää koko touhu. En niin kuin oikein ymmärrä, kellä muulla olisi edes minkäänlaista kiinnostusta koko projektiin kuin vaan niillä tahoilla, jotka siitä taloudellisesti hyötyy erittäin suuresti koko prokkiksen hypettämisestä ja Facebookin hypettämisestä. Mä siis veikkaan, että ne ei ikinä tule saamaan mitään kolikkoa aikaiseksi. Tai jos saavat, niin se on niin reguloitu, että sille ei oikeastaan mitään merkitystä, se ei tuo mitään uutta. Totta kai joo, sä voit käydä sitten sen jälkeen tippaamassa kavereille Facebookissa, jippii, mutta sä vaan annat tavallaan enemmän omaa finanssi-informaatiota eteenpäin isolle korporaatiolle, joka on muutenkin tunnettu siitä, että ne hyväksikäyttää sitä dataa ja myy sen eteenpäin. Ylipäätään siis kyseessä on niin kuin fiat-valuuttoihin pegattu mahdollinen kryptovaluutta. Tämä siis on täysin spekulaatio, koska siitä ei ole mitään muuta kuin paperi, joka just tosiaan voi muuttua vielä monellakin tapaa. Mutta sen on tarkoitus olla stablecoin, eli tämmöinen vakaa kolikko. Sen hinnan ei ole tarkoitus vaihdella tai muuttua. Tuolla on ollut paljon juttua siitä, että miten jopa osa porukasta intoilee, että jos Libraan pääsee ajoissa mukaan, niin siinä voi rikastua, mutta sen hinnan ei ole tarkoitus liikkua mihinkään. Niin ja tietysti tuo just valuuttakoriin tai mihin tahansa valuuttaan pegaaminen on vähän sillä riskialtista, jos ajattelee esimerkiksi, että Fed printtasi tuossa just Bitcoinin market capin verran tuosta vaan USD shitcoinia kiertoon lisää. Eli miettikää sitä peliteoreettista tilannetta, joka syntyy, kun meillä on rajattomasti fiat-rahaa kaadettavissa absoluuttisen niukkaan ja rajalliseen rahaan. Se on aika kutkuttava peliteoreettinen tilanne mun mielestä miettiä. Vai mitä oot mieltä, Rafa? Jep, siis tämä on ihan älytön tilanne ja suosittelen totta kai kaikki ei ole varovainen ja
ei missään tapauksessa saa pistää enempää kiinni mihinkään sijoituksiin kuin mitä on sitten varaa menettää. Eli olkaa varovaisia, näistä ei ikinä tiedä mitä tapahtuu, mutta on toi munkin mielestä aika absurdi tilanne. Ylipäätään en kyllä suosittelisi pitämään fiat shitcoiniakaan yhtään sen enempää tilillä tai taskussa kuin mitä on varaa menettää, koska sekin voi kaatua milloin vaan. Tai koko politiikka tämän nykyisen rahan ja dollarin ympärillä on niin käsittämätön. Eli pankit on nyt viimeisen 10 vuoden aikana saanut noin 243 miljardia dollaria sakkoa, mutta ihan vaan pelkästään Danske Bankkikin pesi 230 miljardia, ja ne sai siitä käsittämättömän pienet sakot. Bitcoinin market cap on noin 150 miljardia, ja sitten siinä häessä tätä jostain rahanpesusta, tai että se olisi kriminaalien käyttörahaa, tai ihan mitä vaan. Absurdia. No, Rafe, älä nyt ole noin toksinen, eikä me siirretä nämä rahanpesukeskustelut johon muuhun foorumiin. Mutta joo, rehellisesti sanottuna tämmöisiä hölmöjuttuja tuntuu olevan vähän joka paikassa, eli nytkin tässä viime viikon aikana oli ollut tämä Ethereum Meetup ja DevCon, missä sitten bongorumut laulaa, ja sitten oli myöskin ollut tämä joku blockchain meetup ja konferenssi, missä oli ollut Toneways ja iso kasa skämmereitä puhumassa. Mitä sä oot, Niko, mieltä? No joo, siis kaikenlaista hiihtäjää tässä skenessä on, ja itsekin on tietysti pääkolmantena alkanut juossa kaiken maailman lock and chain konferenssista toiseen, ja ollut niissä jopa joskus puhumassakin, mutta näistä voi myöskin päättää ottaa opikseen ja tehdä paremmin, ja just niin kuin sanoit, valikoida niitä paikkoja, minne menee, tai ainakin nämä niin Bitcoin-tapahtumat, meetupit ja konferenssit, missä itse on ollut, niin on ollut ihan erilaisia hengeltä, että siellä nimenomaan rakennetaan juttuja, eikä keskitytä siihen niin kuin hölöhölöön ja käsien heiluttelua ja buzzword-bingoa, ja pistetään vähän pukua päälle, ja huonosti istuvaa sellaista yleisesti ottaen, ja vähän ehkä tässä karikoja, mutta varmasti olette ollut tällaisessa konferensseissa, missä porukka pääasiassa istuu firman rahoilla ja nauttii ICO-kuplarahoilla ostetuista pöydän antimista. Ja se ei ole ehkä kaikkein kestävin bisnesmalli, mutta se on totta kai hirveän tuottosaa, koska näitä hyväuskoisia hölmöjä kyllä riittää skenessä. Ja sen takia usein just niin, tämä niin eteroimalaistenkin narratiivi, niin se on just se hyvän tekeväisyysnarratiivi, että me tässä yritetään parantaa maailmaa ja tehdä tämmöinen avoin systeemi ja maailman tietokonetta ja muuta. Ne on kauniita ajatuksia ihan samalla tavalla kuin kommunismi on kaunis ajatus, mutta nämä kaikki asiat ei vaan niin kuin ikinä manifestoidu todellisuuteen. Joo, siis siitä yleensä erottaa, että on huonossa konferenssissa, jos siellä suurin osa puhujista vaan markkinoi ja hypettää jotain omaa tuotettaan tai palveluaan nettisivustoaan, tai varsinkin, jos ne puhuu jostain omasta lohkoketjustaan. Mutta siihen kohtaan, kun ruvetaan puhumaan oikeasti ihan vaan teknologiasta siihen, mihin sillä pystytään, mitä sillä on tarkoitus tehdä, ja varsinkin, että se on open source ja pystytään kertomaan ja näyttämään, että se on kaikille avointa. Joo, sä oot Rafe ihan oikeassa. Toi avoimuus on nimenomaan se, mikä mun mielestä skeneestä voimakkaasti puuttuu. Että jopa semmoista älyllistä epärehellisyyttä esiintyy ikävän paljon. Että niin kuin itsekin olen törmännyt skenes moniin tyyppeihin, jotka on niin kuin sillain ihan monista asioista samoin linjoilla, mutta sitten tuntuu, että he ei ehkä niin kuin ideologisesti kuitenkaan sit kannasta samaa soihtua. Eli ollaan valmiita kuitenkin sitten hyötymään siitä tavallaan nykykestämättömästä systeemistä kenties jopa toisten kustannuksella. Ja se on ainakin semmoinen, mihin henkilökohtaisesti vedä rajan nykyään, että pyrkii ennemminkin luomaan sellaisia kestäviä suhteita sekä ihmissuhteita että bisnessuhteita. Jos tarvitset joskus neuvoja tai haluat vaan antaa meille palautetta, Twitteri ja Telegrammi toimii oikein hyvin yhteydenpitoon. Niko löytyy Twitteristä nimellä Omnifin tupla-n lopussa ja Telegrammista N1KOFI. Muun saa yhteyden molemmista tagillä Kryptorafe. Ensi viikolla entistä syvemmälle kaninkoloon. Siihen saakka pysykää toksisina.